Terve taas kaikille. Tai siis terve. Tää on mun eka video, mä tiedän. Me pelataan tänään Team Forestia. Mä menen nyt tänne jonnekin serverille. Minne mä menisin? Mennään tonne. Se on täynnä. Selvä. Ei voi mitään. No minne sit mennään? Kattelas täältä joku kiva mesta. No tää ei oo täynnä vielä. Katsotaan mitä täällä pitää tehdä. Ja me rykätetään kaikki. Aha, pommilasti. Jatkuu. Joo. Pentata kauaa. Joo, ei täällä mennä. Plain, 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 my little pony. Noniin. Nyt. Tää vasta niinku alkaa tää, kun kasvatetaan. Tää lakaa nyt kun toi on päällä. Kattokaa. Kova jätkä. Mennään tuolla. Demolla mennään jo. Pommivaunu onkin tuolla. Anteeksi tästä lagista, en voi sille nyt just tällä hetkellä mitään. Ai, siellä ei ollutkaan ketään. Ups. Moi. Kiitto menikin. No ei tullu osumia. No sit mä menen tonne. Kattelemaan, että mitä persettä. Joku siis. Anteeksi, kiroilin. Hui. Sieltä oli kavereita riehumassa. Mä yritän saada tän videon tänään Oi. Kuolin. Mä yritän saada tän videon tänään laitettua. Yritän ainakin. Yritän parhaani siinä. Kyllä mä se varmaan saan. Tänään laitettua. Vaihdan tyyppi. Kukas nyt tuolta? Ei olla spy. Ei ole insinööri. Ollaan toi. Ollaan scoutti. Scoutataan kaikki. Koska scoutti on mun nopein jätkä. Ja mulla on uusi haulikkokin. Mä oon tätä kerennyt pelata jo vähän aikaa. Siitä on pahoillani nyt, jos se teitä haittaa jotenkin. Ui! Anteeksi, olen huono. En voi mitään. Mä niin hävitään. Voidaan me vaihtaa tiimiä vielä? No ei voida vaihtaa tiimiä. Miksi ei voida vaihtaa? En tiedä. Joo. Aika hyvin. Tai siis ei nyt mene kyllä yhtään hyvin tää homma. Hyvä. No. Me voitettiin. Joo. Hyvä juttu. Mä luulin, että me kuoltiin. Tai siis hävittiin. Ja mulla ei ole facecamia, mut amnesia mulla ei oo koko versiona. Aion hommata koko version niin, että pääsen olemaan kauhusta kankea. Vai piti vaihtaa karttaa. Tässä kestää taas hetki. Tää video varmaan päättyy kohta. Kohta. Koska nyt alkaa näköjään tosta nää viimeisiä.
Skouttiboutti. Niin on ollut hyvä. Mennään sniperilla. Snipataan kaikki. Mä sain sen vihdoinkin. Odottelinkin sitä jo kauan, että saan sen. Hyvä, me melkein ollaan vallattu sen. Panatas pilkkua ja ollaan nyt pyro. Kun saatte sille se kiva pyssy. Komeassa koppalakissa. Kattokaa, mulla on tämmönen hieno juttu. Kato, kun mulla on tämmöset hienot lasit päässä. Niinku siinä pyron oikeassakin videossa sen luulee, että se on tän näköinen. Tämmönen mukava heppu. Mitäs? Sopiiko, että mä nyt otan tuolta noin lasit pois? Ja laitan sinne ton rasvan poikki, niin näytetään paremmalta. Ja kyllä. Me hävitään tää. No. En halua kuolla. No. Run boy. No. Oh heck no. Mennään valloittamaan se. Mennään tällä aseella. Mä haluan kokeilla tätä johonkin viholliseen. Koska en oo koskaan saanut tehdä sitä. Ha! Sehän on hyvä ase. Se on parempi kuin mä kuvittelinkaan. Mutta aika hyvin. Tehdään se uudelleen. Toi on hyvä